Jos olet johtaja, sinun on tavata uusi pomosi, Nated 7 agentin tiimi. Jos olet sinkku, sinun on pelättävä, että puhelimesi ymmärtää sinua liian hyvin. Jos olet nostalginen, sinun on muistettava aikaa, jolloin ChatGPT:ltä kysyttiin vitsejä. Muistatko, kun kirjoitit "kerro vitsi"? Se on ikivanhaa. Nyt agentit hoitavat myyntiä, tinkivät toimittajien kanssa rikkinäisellä mandariinilla, manipuloivat kilpailijoiden botteja. Puhelimesi lukee mielialaasi, ehdottaa itkuisia soittolistoja, ehdottaa Uber-kyydin kotiin ja osuu naulan kantaan. Kotirobotit piilottavat keksisi suojellakseen vyötäröäsi. Luovat ihmiset panikoivat, mutta maksavat silti inhimillisestä kömpelyydestä. Palvelinkeskukset hotkivat sähköä kuin saunabileissä. Lait yrittävät pysyä perässä, kun tekoäly jo vastannut kutsuun. Hei! 2000 ei enää tulevaisuutta. Se on outo, sinnikäs kollegasi. Mitä sinun tekoälys tekee tänään?